contest, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että kuka tahansa, jolla lanttia tai promilleja riittää, siis doping-testiä ja promille-mittausta ei suoriteta, voi ilmoittautua tuonne tiskijukan koppiin. Painorajaa ei ole, eli avoin painosarja tuonne nyrkkeilykehään nousta. Ja nämä ottelut suoritetaan nyrkkeilyn säännöillä, eli potkia ei saa, vaan käsiä käyttämällä, siis 14 unssin kintain peitetyin käsin siellä sitten hutkitaan, ja otteluaika on 2 kertaa 2 minuuttia. Nyt siis Veli-Pekka Hiltikka sinisessä kypärässä ja Pertti Airaksinen punaisessa kypärässä. Ja kun menette tuonne kehään, niin ottakaa korusormukset ja kaikki muut päältänne pois. Ja kehään siis mennään yläjaloin sukkasilla tai urheilujalkineissa. Ja näin käätuomari Jaakko Löfgren, joka myös Ammattinyrkkeilyliiton kilpailuissa on käätuomarina, kutsuu herrat sinne pieneen palaveriin. Ja 2 kertaa 2 minuuttia aika pian valmista alkamaan. Näin käätuomari antaa viimeiset ohjeet, Hiltikka vastaan Airaksinen. Avustajat kehästä, ensimmäinen aika, musiikkia. Anna palaa! Anna mennä! Senkkanen tästä pojat! Hyvä! Anna mennä vaan! keskeytyksellä ensimmäisessä erässä Pertti Airaksinen, siis Pertti Airaksinen voittaa illan kolmannen ottelun käätuomarin keskeytyksellä ensimmäisessä erässä.